Voihan piru, meidän pitää mennä uudestaan Minecraftiin. Mulla on 6 nahkaa. Tää on... Joo. Tuossa on tuo meidän edellinen maa, se on se single player, tää on Saari multiplayeri jakso 1. Pääsin tänne joskus helvetissä. Niin, nyt me tullaan tänne meidän mappiin, jossa me tehdään kaikkea outoa juttua. Vastataan maailmuksen housuillaan. Tuomas, mulla on 6 nahkaa. Ei mitään. Oi, mä sain tyhjästä tällaisen hienon kivimiekan. Miksi noi on tälleen? Eikö niin, mulla taisi varmaan ollakin tällainen jo. Tuli. Siellä onkin Miner-saari. Mä menen kalastaa. Mä kalastan meille fisuja. Tai ehkä mä kalastan itselleni. Fisu. En ole. En ole ahne. Meidän kalat saastuu, jätkä. Hyi, ei voida syödä kaloja, jos on paskot sinne kaikkeen sontaan. Hyi, olkoon siellä. Sitten sieltä ponnista tulee Mikä on se pilaantunut? Ustio. Mä kyllä saan märääntyneen kalan. Fisu. Se on fisu. Eikö Airconista tehnyt niin pullit? Te vaan teit edes kullit. Justellaan pari kalaa tässä ja mennään kattoo vähän näitä parempia. Fisu, tule minun kanssa nyt leikkimään. Koska pitää laulaa. Tuonne Lassa. No. Kuka ehdottaa, että jaetaan noin? Minä. Blää. Mä olisin kyläläistä. Onko se kova? Et oo. Tästä sit otetaan. Onks täällä Markus? Olenhan minä. Missä? Ai täällä Minecraftissa. Joo, kyllä mä näin. Miksi tapaat? En mä tapaa. Mä teen vaan pari juttua. Tule vaan. No. Toi on aivan juttu. Onks tää mun maa? Eikö sun? Se on mun. Mun pitää mennä tohon. Mun maa on... Tai...
No nyt on. Tässä on Inkan jäännökset. Tässä on Inkan tuonelaa jää. Sen ainoat tavarat. Moi. Eikö se olekin hieno hauta Inkalle? Moi. Katsokaa nyt. Inka oli pistämässä siihen jotakin, kun se... No sit pistetään hauta kiinni. Katsokaa. Dybymään paskoa. Au! Mä en enää tehnyt. En oo. Äsken leijuit tässä. Et tapaa. Mulla on 2 helttiä. Mun täytyy syödä visuja. Visu. Tee mulle. Anna mulle jonkun. Voinhan mä antaakin. Otas. Okei. Onks mulle hyvä, mutta joo on hyvä. Mä en tiedä mitä kun mä tän teen. Hällävän. Ai! Kai. Hyvä pisu. Nyt me lähdetään minun ja mun serkun mökkiin. Ihan sekä kivaa. Woo! Ai! Miten mun voi koko ajan lähteä niinku helvettiin? Lähti niinku jokin puol HP kerran, mun täytyy kirjata tuonne pistää mun kamat tarkkuun. Valmiinen kala on mulla, en oo kaivoi sillä muut pesettä. Ja siis Markus syö sen. Hyi! Älä häiritse. Mä häiritsin sun pisustusta. Ai et hakaa. Markus kala. Mitä, onks mä sun kalaa mukaan? No se erikoisen Markus. Haittaaks vaikka mä paskon tänne? Mä paskon tänne järveen. Mä kaivon. Mulla on sun vessapaperia. Yhden se. Ihana tää. Sitten mä otin kaikki tavaraa. Täällä on mun talo. Ja koska meillä ei oo mitään tekemistä, me killimme itse. Joo, mä tiedän, tää ei oo kivaa, mut en mä jaksa mitään muutakaan tehdä. Elikkä. Joo, tää oli vaan pelkkää kiusaamista. Pian tulee kreatiivia jaksoa. Bye bye. Varmasti haluatte nähdä, kuinka killitetään. Oi, kun on killitys. Sitten heppurei, ja tämän siinä.